Oo, kyllä, kyllä. Mutta onneksi se on tehty tässä boksissa aika helpoksi, että... Hei, meillä tulee sloopi vieressä tänne näin. Suoraan, ihan vieressä. Ja voi vittu. Mulla jäi se toinen kuulalaatikko vielä sinne kiven päälle. Täytyy alkaa kääntää tää laiva. Tulkaas tänne päin, se on meillä ihan nimittäin tossa. Meillä on vittu, niin on. Se on ihan tossa niinku kivehetön päässä. Kyllä toi on joku niistä riippareista. Blackberry 4 viimeksi havaisin koko ajan puhistin. Niin kyllä hiljeni, saatana se huusku tota, hyppääkö laivaa muun. Mä leikkaan nää on kuusi päästä, koska niillä on toi price, mitä niillä yleensä on nimittäin. Ei täällä on sit niin. Vielä... Sen avasi ja imppasin kokonaan puhistin, kyllä hiljeni saatana. Kuulalaatikko jäi vielä tonne kiveen. Sä rupet polttaa meidän laivaa. Näköjään. Missä täällä on? Mä rupesin polttaa siitä. No, mä tuun kans leikki. Missä täällä on sitä vettä, saatana? Mä oon aivan tulessa täällä. Tulee vissu ruokaa, ei mitään. Mut siellä meidän laivassa on nyt jonkun verran. Mä ostin tuot nimittäin sit laiturikauppia. Mennäs moikka. Mä menen toiset tuot. Mä oon pörkäyks se heittelee nyt plantin. Mä heittelin sille tohon. Aa, okei. Okay. Tuu moikka mun tässä. Perki. Tapoin sen. Hyvä. Mistä se vaan se laiva vetää ihan jonnekin helvetin oppiin. Meidän laiva pyörii täällä 360 ja täällä on tulipallo. Osta takas. Ai vittu, ja nyt mä palaan. Missä täällä on tuo? Mä haluisin moukaroida sen laivan tuusen nuuskasta, mutta kun en mä pääse ruoriin, kun sinä tulipallo. Mä paan tän tulee täältä kohta, kun mä... Mikä tässä nyt on niin? Ruorikin on paska. No, sammuta toi tulipalo tosta kannelta. Se tuli sieltä. Ei tää vittu leviätä. Meillä palaa nyt maastokin jo ja tää on aivan tulessa tää laiva. Ihkomme. No niin, siellä menee se runkkari vittu sen laivansa kanssa. Mulkku yritti säätänä. Hyvä, vielä kuulaa perään. No, ihanaa. Saa vittu syylä tutaa perkele. Näin tehdään kyrvän syylillä, helvetti. Mikä kyökotsu? Katen kyökotsu. Selvä. Vitun turkkilainen karvakäsi saa. Ihan varma. Mä käännän laivaa, niin pääset, katso se tekee comebackin vielä, pääset moukaran. Oo, kummakki kanuna kuuli ja täytä ja ampuu nyt saman tien. Joo. Onks mulla täydet tuo? No ylemmäksi, paljon ylemmäksi. Vielä ylemmäksi. Mä en pysty enää ampumaan. Hyvä, se tulee lähemmäs jopari. Niin tulee. Se yrittää rämpätä meni. Kato, se on täysillä murjeet. Loppu kuulat. No, se yrittää rämpätä meni. Menikö se vielä ohi? Siellä, siellä. Vittu mikä apina! Ampukaa meitä! Ampukaa siihen saavutukseen! Joo, pitää vaan siihen. Ampukaa me tykkiin lippu. Se äijää sinä noin. Tai sitten jos löytyy, niin planten. Se meni sinne. Hei. Hakee sen luutin, sillä oli jotain. Yeah.
täällä on meilläkin reikää. Meillä on ainakin kaksi reikää. Morja. Mä otan... Oho, mä lisäsin vaan tän. Vittu, tää se ihme. Saadaanko me tosta tota... Merkki tohon noin. Laiva. Ei jumala, mä en ymmärrä. Merkki tohon, niin huomenna vähän katon. No sinne se menee. Hyvä, kun se liukuu tuota se... pohjaa pitkin. Ja nyt ne nousee se... ylös. Nyt ne nousee ylös, ne arkut. Siellä, joo. Ei muuta kuin limppu vaan.